Hän mulle laittoi kukkaset vain, ja minä laitoin hänen maljakkoon. Siinä ohessa odotin, että hän minua kosis aina polvillaan. Ne minulle päivän onnea toi, kun aina vain uudet kukkaset sai. Ne minua toistuen lämmitteli, ja niin yhä toiveita kasvattelin. Tuli jälleen uudet kukkaset taas, ne iloa toi mun päivin arkisin. Ja siinä vain minä odottelin sitä rakkaimpain koosintaan. Ei koskaan kertonut, että hän aivan toista vain rakastikin. Sen jälkeen minulla kyynelet pukes suolana virtailemaan. Sen jälkeen minulla kyynelet pukes suolana virtailemaan. Se oli toiveita kukkasin.